Remmo täällä, ja tässä videossa mä tuun selittämään perin pohjin, miten HUTin kentälliset ja koko joukkue kannattaa organisoida parhaalla mahdollisella tavalla, että se voi auttaa voittamaan pelejä. Joten aloitetaan tämmöisellä pienellä introlla. Elikkä, onko tuttu tunne, että jostain syystä hyökkäysketjusi pelaajat eivät ole keskenään samalla aallonpituudella? Että pelaajasi eivät tunnu luistelevan vapaisiin syöttöpaikkoihin? HUTissa on tuhansia pelaajakortteja, joista sen pelaaja voi rakentaa joukkueen, mutta pelaajan hankkiminen on vasta puolet siitä, mitä todellisuudessa kentälle viet. Jos haluat ottaa maksimaalisen hyödyn irti omista pelaajistasi, niin se vaatii toimenpiteitä, joista kaikista on jo osa tämän videon katsojista ihan täysin tietoisia. Mutta kaikesta huolimatta tämä video on yhteenveto siitä, miten organisoida oma HUT-joukkueesi NHL 16. Mä oon jakanut tämän videon ihan vaan selkeyden vuoksi 4 eri osaan. Ensimmäinen, joka alkaa ihan kohta, on perusteet. Elikkä päivitetään sille tasolle, missä pitää niinku pikkuhiljaa tää homma vähän niinku monimutkaistuu loppua kohti, joten on hyvä käydä niinku nämä kaikki perusteetkin tähän alkuun, mutta mä kuitenkin oletan aika paljon semmosia asioita, mitä tämän videon katsoja niinku pitää kuitenkin jo ennen tämän kattomista joka tapauksessa tietää. Toinen osio on nimeltään jatkuvuuden periaate osa 1. Kolmas osio on tärkeät numerot, ja neljäs on jatkuvuuden periaate osa 2. Elikkä se sisältää myös saman aihepiirin juttuja, mutta sitten mä en pysty oikein selittämään niitä hyvin, ellei mä sitten ensin käy läpi noita tärkeitä numeroita. Joten tästä sitten ensimmäinen osio, perusteet. Elikkä tässä videossa oletetaan, että joukkueen pelaajarunko on jo kasassa. Niin kuin tässä näkyy aika lailla, vaikka täällä ei ole tätä yhtä pakkiparia, niin silti siellä voisi ihan hyvin olla esimerkiksi. Että se pelaajarunko on kasassa. Ja kaikki tietää, että mitä nämä pelaajakortissa näkyvät lukuarvot, kaikki ne, mitä ne meinaa. Kokonaisuus, että noi kaikki noi 5 muuta lukuarvoa, mitä ne tarkoittaa, sen lisäksi, että mitä tarkoittaa täällä toisella puolella nämä kaikki sopimus, harjoittelu, kesto, pituus, paino, kätisyys, palkka, liiga, alkuperäinen joukkue ja terve, että mitä ne kaikki oikein meinaa. Ja sen lisäksi tiedät, että mitä valmentajaa tietysti käyttää, eli kaiken järjen mukaan nyt tässä nyt menevät kaikki Samuelsilla ihan sama mikä on. Auttaa, vaikka siitä ei ole todistettu, että miten se tarkalleen vaikuttaa, niin kyllä se näyttää selkeästi parhaimmalta, kun vertaa noita muita valmentajia keskenään. Ja sitten lisäksi tiedät maalivahdin vaikutuksen, eli pystyt voittaa pelejä kokonaisuudeltaan huonommillakin maalivahdeilla, kuten esimerkiksi 81-85 kokonaisuuksilla, jos sillä maalivahdilla on kokoa. Ja koska nyt automaattisesti ne peittää vaan sitä maalia paremmin, ihan vaan fysikaalisista syistä. Lisäksi oikea hanska sillä maalivahdilla, kun tässä Darling on vasen, niin pystyy häiriöimään vastustajien laukaisurutiineja, jos käyttää oikein hanskaisia maalivahteja. Mutta tää nyt koskee pääosin ykkösdivaria. Ykkösdivarin mestareille niitä videon sisältö on jo aika lailla tiedossa etukäteen. Ainakin veikkaisin, ainakin osa täytyy olla. No, osa täytyy olla kyllä kaikille, no se nyt on tietysti tässä, mutta... Mutta kun on niitä ykkösdivarin tosi rutinoituneita vetäjiä, niin sillä et käyttää oikein hanskasta maalivahtia, niin kuin esimerkiksi Steve Mason, niin sillä pystyy häiritsemään niitä laukaisurutiineja, koska harvat on tottunut vetää oikeakätisiä maalivahteja vastaan, ja kun ne kilven ja hanskan paikka niin kuin vaihtuu keskenään, niin kun ne sijaitsee vastakkaisilla puolilla, niin ne antaa maalivahdille erilaiset ominaisuudet ja valmiudet torjua samasta laukaisusektorista kohdattava laukaus. Perusjuttuja on myös sellaiset, että osaat arvioida millainen pelaaja itse olet ja osaat käyttää pelaajan ominaisuuksia hyödyksi tavoilla, jotka on sun pelityylille just niitä olennaisia. Voit olla esimerkiksi omassa päässä kärsivällinen etualalla pokepaikan odottaja tai sitten aina siniviivalla ahteritaklausta hakeva. Tai sitten esimerkiksi pakeista, että miten käytät pakkeja niin kuin viivavantaimereihin tai odottamattomiin nousuihin.
Hyödytkö enemmän isoista kiekollisesti vahvoista pelaajista, olisiko täällä voille, niin joilla pystyy suojaamalla etsiä niitä syöttöpaikkoja keskelle, vai sitten joistain nopeista ja hyvin liikkuvista, joilla pääsee helpommin läpi ajoihin yleensä. Mut kuitenkin, parhaiten rakennetut joukkueet, niin ne on sekoitus kaikenlaisia pelaajia, mutta silti laitettuna sille oikealle paikalleen siellä. Mutta jos tiedät olevasi jossain peliosa-aloilla edistyneempi kuin muualla, niin kannattaa tietysti ottaa siitä osaamisesta hyöty käyttämällä sille osa-aloille erityisen hyödyllisiä pelaajia. Ja näitä arvioita just siitä, että miten hyödyllinen se pelaaja voi olla just sulle, niin niitä voi tehdä 7 eri asian perusteella ensisijaisesti. Ja ne on noin 5 numeroa, mitä näkyy tuossa kortissa, ei siis kokonaisuus. Ja sen lisäksi täällä takana näkyvä pituus ja kätisyys. Elikkä paino, no etenkin paino, mutta kokonaisuuskin niin on enemmän toissijainen ominaisuus, mitä kannattaa katsoa vasta noitten 5 alakategoria statsin ja pituuden ja kätisyyden jälkeen. Elikkä nämä 7 asiaa niin olisi hyvä ottaa ensimmäisenä huomioon. Ennemmin kuin toi isolla fontilla näkyvä kokonaisuus, muitakin tärkeitä pelaajalle ominaisia lukuarvoja on siis myös, mutta ne mä käyn vasta siinä 3. osiossa, niin kuin mä tässä videon alkupuolella jo sanoin. Ja mä kerron niistä siis sitten, kun nämä perusasiat on selvitetty. Perusasioiksi voidaan määritellä myös NS-joukkueen kemia. Jos te katsotte tonne vasempaan yläkulmaan, niin siellä näkyy joukkueen kemia ja ketjun kemia ton palkka lukeman alapuolella. Niin nehän tietysti voi parhaimmillaan kaikkien pelaajien ollessa kokoonpanossa niin olla 100 ja huonoimmillaan 9. Mutta tätä NS-kemiaa voi parantaa keinotekoisesti joukkueenvaihtokorteilla ja pelipaikanvaihtokorteilla. Multa varmaan löytyy niitä täältä esimerkkejä, mutta kuitenkin kaikki tietää, että mistä mä aika lailla puhun täällä. Tässä on joukkueenvaihtokortteja ja pelipaikanvaihtokortteja, no on niitä sillä, mutta kuitenkin. Niitä voi vaihtaa siis saadakseen kemian paremmaksi, mutta sitten kuitenkin niin näin tekeminen, niin se on enemmän tai vähemmän vaan sitä joukkueen saamista näyttämään hienolta ja kivalta, niin kuin tässäkin kaikki somasti samoilla pelipaikoilla ja somasti kaikki saman joukkueen alla, niin sanotusti. Elikkä se on sitä, että saadaan näyttää hienolta ja kivalta, koska tämän NS-kemian vaikutusta, niin todellista vaikutusta siis, niin sitä ei ole niin kuin mitenkään kunnolla todistettu, eikä mitään virallista lausuntoa siitä ole tullut, että mihin se oikeasti todella vaikuttaa. Ja mihinkään niin kuin tietty asia, niin sitä on mahdotonta todistaa, jos ei tule virallista lausuntoa. Tai siis virallista selontekoa, ei nyt yksi twiitti kyllä riitä vielä mihinkään, vaan sitä pitää tehdä ihan kunnon artikkeli jonnekin nettisivuille siitä kemiasta tai jotain, että siitä saa semmoinen kunnon selko EA:n toimesta. Mutta siis tästä kemiasta vaan, että jos resurssit vaan riittää ja coinsit, siis toisin sanoen, jos coinsit riittää, niin kemia näillä pelipaikanvaihtokorteilla ja joukkueenvaihtokorteilla, niin se on ihan ideaali kaiken varalta, tietysti, kaiken varalta. Tää oli siis se ykkösosio, missä oli ne perusasiat. Varmaan oletettavasti, jos tiesit kaikki asiat, mitä mä tässä perusosiossa sanoin, niin hyvä. Eli sit voi lähteä kakkososioon. Ja vielä ennen kuitenkin kakkososio pitää muistaa niin kuin tämän joukkueen ulkopuolelta sit se, että tiedät, että miten suurin osa tämän pelin maaleista tehdään, niin tietysti senkin voi lukea perusjutuksi. Elikkä joko suorilla vedoilla etukulmaan, läpiajoista tai tietysti one-timereista. Ja näistä maalintekotavoista sitten päästäänkin. Siihen seuraavaan osioon eli jatkuvuuteen. On luonnostaan selvää, että jos tiedät olevasi hyvä jossain tietyssä keinossa tehdä maaleja, niin sen keinon käyttäminen useammin vain parantaa sen keinon käyttötehokkuutta, koska osaat sen niin hyvin. Mä nyt viittaan just niihin maalintekotapoihin. Ja hutissa tää voi esimerkiksi tarkoittaa aina saman tietyn ketjun pelaajan olemassa oikeaan aikaan one-timeri varten esimerkiksi. Niin toisessa ketjussa näin ei ehkä sitten olekaan. Et esimerkiksi toisessa ketjussa voi yksi pelaaja olla aina hyvällä paikalla, mutta toisessa ketjussa sitten ei. Että mistä tämä nyt sitten voi johtua? Ja tietysti se johtuu niitä erovaisista ominaisuuksista. Ei siis pelkästään noitten statsien suhteen, vaan sen kätisyyden suhteen, missä vaiheessa se on niin kuin siinä laidassa. Esimerkiksi tässä voi olla right ja tässä voi olla lefti. Perimmäinen syyhän johtuu ihan siitä. Mutta jos rakennat niin kuin sun ketjut kätisyyksiä ja taktiikoiden perusteella aina samalla tavalla, jokaisen ketjun osalta,
Eli tässä on raitti, tässä on raitti, tässä on raitti, tässä on raitti esimerkiksi. Voi olla myös lefti, että joka ketjus on tässä laidassa lefti ja sitten vastakkaisessa laidassa on sitten joku ajaa taas aina leftinä tai raittina siellä. Niin tämä on sitä jatkuvuutta. Jos sitten niin tekee näin, että rakentaa ne kätisyyksiä ja taktiikoiden perusteella aina samalla tavalla, niin todennäköisyys saada niitä vastaavanlaisia paikkoja jokaisella ketjulla tai sitten tietysti pakkiparilla, miksei, niin se kasvaa varmasti. Katsotaan nyt näitä ensiksi näistä kätisyyksiä, eli ensimmäinen periaate tämän jatkuvuuden suhteen. Kaikkien ketjujen saman puolen laitureilla on hyvä olla sama kätisyys, saman puolen kätisyys. Eli oli se joko vasen oikeassa laidassa, tai sitten oikein vasemmassa laidassa, tai päinvastoin, tai vaikka kumpikin päinvastoin. Kummalla puolella tunnut saavan paremmin tulosta? Itse mä nyt tietysti suosittelisin kaikkia laitureita pelaamaan off-wingia. Eli kätisyys ja pelipaikka vastakkaisena, kun tässä on oikea, niin tässä on vasen. Eli tässä on niin oikea kätinen vasemmassa laidassa ja tässä on vasen kätinen oikeassa laidassa. Tähän johtuu tietysti siitä, että silloin etenkin one-timerit, niin ne on paljon tehokkaampia. Jos syötössä vasemmalla puolelta oikealle, niin pääsee vasenkätinen pelaaja laukoo ennemmin kuin oikeakätinen, koska siis, no, muuten sitten olisi tullut semmoinen rystylörtsy siis yleensä. Siitä tulee, jos tässä olisi niin kuin enemmän joku raitti suunnilleen. Jos tulee vaan tärvi sille puolelle. Ja lisäksi etukulmavetoja saa paljon suuremmalla prosentilla sisään kuin niiden tekemiseen vaadittavaan kätisyyden omaava pelaaja. Pelaa valmiiksi sille asialle otollista laitaa. Niin kuin aikkeella tässä vaan. Kilpisnaippi peli, niin sanotusti. Ja keskushyökkäjän kätisyys, niin tässä näin esimerkiksi Bergeron. Mut sit jos mennään taas tänne Filppulaan, niin se on vasen. Bergeron on sitten oikein. Niitä keskushyökkäjän kätisyys on toisarvoinen asia suhteessa laitureihin, eikä läheskään niin tärkeä, mutta jos tykkää niin kuin senkin laittaa jatkuvuuden piikkiä ja tuntuu siltä, että sekin kannattaa, niin miksei siihenkin kätisyys kaikki samalle puolelle. Mutta etenkin nyt alettelen aloituksia tässä, että se tuo vaihtelua niihin aloituksiin. Esimerkiksi leftillä niin vastustaja näyttää voittavan koko ajan niitä aloituksia, raitilla taas niin kuin esimerkiksi onnistuu sitten aloitusten voittaminen. Mutta tietysti jatkuvuuden kohdalta niin ne aloitukset on vähän niin kuin pois siitä jatkumasta, kun siinä vaiheessa kun aloituksia otetaan, niin peli ei ole niin kuin käynnissä. Jotenka se menee vähän sinne ulkopuolelle, mutta silti aloitukset on tosi tärkeitä ja mä tuun siihen sitten kohta. Tämän asian suhteen monet siis menee miten itse tykkää, niin kuin mä tässä sanoin, mutta sama periaate pätee laitureiden lisäksi myös sitten puolustajilla. Eli saman kätisyyden omaavien puolustajien kannattaa tasakentällisin sijaita samalla puolella. Toisiinsa nähden jatkuvuuden parantamiseksi. Jälleen tässä kohtaa kannattaa valita kahdesta vaihtoehdosta, miten parhaaksi näkee. Joko tässä on leftejä, tai ja sitten tässä on leftejä ja sitten päinvastoin. Mutta toiset vaan toisella puolella. Tai no sitten tietysti voihan se niin tehdä, että kaikki on sitten samaa kätisiä pakistossa, mutta mun mielestä siellä on hyvä olla sitä kätisyyden vaihtelua sitten selkeästi. Itse käytän siis samaa periaatetta pakeilla myös tasakentällisiä niin kuin laitureilla, että tällä kertaa niin kuin syynä on mahdolliset one-timer-paikat viivalta, 5-5 vastaan. Ja tämä jatkuvuus kannattaa säilyttää myös erikoistilanne kentällisessä, mutta siihen tullaan vasta siihen jatkuvuus osa kakkosessa, eli vasta videon lopussa siihen, että miten nämä täällä kannattaa sitten hoidella. Mutta nyt keskitytään vaan näihin kärikentällisiin tässä, ainakin toistaiseksi. Jotenka, nyt mennään hetkeksi pois täältä. Voidaan vaikka hylätä muutokset, miksei. Mutta siis on hypättävä tämän joukkueen hallitsemisen suhteen niin kuin ihan toiselle rintamalle niin sanotusti. Joukkueen taktiikoihin. Ja nämä taktiikat on äärimmäisen tärkeitä sen joukkueen pelattavuuden kannalta. Jos et ole aikaisemmin perehtynyt näihin taktiikoihin täällä, niin se kannattaa tehdä viimeistään nyt. Elikkä jos esimerkiksi jokaisella hyökkäysketjulla, kun täältä voi valita joukkueen taktiikan, kun meet pelit, tällä ketjulla vaikka maali edusta, tällä ketjulla on vaikka maalin takaa ja tällä ketjulla on aluepainostus. Niin jos jokaisella hyökkäysketjulla on erilaiset taktiikat, niin silloin jatkuvuusperiaatteella rakennetut ketjut, vaikka ne olisi rakennettu niin kuin silleen, että ja kaikki tärkeät numerotkin täsmää tosi hyvin keskenään, mistä mä puhun sitten myöhemmin, niin se ei silti auta niin kuin sen jatkuvuuden kannalta niin kuin mitään. Koska jos näillä menee näillä taktiikoilla sitten kentälle, niin ei ne tule kuitenkaan pelaamaan sen jatkuvuuden periaatetta ylläpitäen, koska ne kaikki vaan pelaa eri tavalla ne ketjut silloin. Ja tässä on ne joukkueen taktiikat. Mä nyt korjaan nää vielä aluepainostuksesta täältä, mutta kun tässä voi valita nämä koko joukkueen taktiikat, niin
Selitän näiden taktiikoiden todelliset tarkoitukset teille nyt rehellisesti ja suorasanaisesti. Elikkä jotkut kuten minä, niin ymmärtää taktiikoiden päälle, mutta on liian laiskoja muuttamaan niitä kesken pelin, vaikka niin tekemällä saisi helposti suoritettua peliä edistäviä ratkaisuja oman pelin kannalta. Ja siksi on hyvä valita täältä suoralta kädeltä se itselle paras. Koska taktiikoiden hallinta voi säästää sinulta paljon energiaa pelatessasi huttia. Jotkut ymmärsivät mitä tarkoitin, mutta annan mun omat suositukseni tässä nyt sitten. Elikkä karvaus, 2/3 siis, mutta siis 3/2 näin niin kuin yleiskäsityksessä. 3/2 karvaus on aggressiivisin karvaustaktiikka, ja tää taktiikka pistää mahdollisimman monta tekoälyn hallinnoimaa pelaajaa karvaamaan kiekkoa sinun puolestasi. Keskialue, 1/2 sininen. Tää on aggressiivisin keskiole-taktiikka. Tällä taktiikalla tekoälypelaajasi alkavat pysäyttää vastustajan etenemistä kaikista aikaisimmassa vaiheessa. Sitten jos ne pääsee niinku sieltä 3/2 karvaukset yli, niin sitten tulee keskiole sitten taas, mutta tämänkin voi sitten tehdä tästä sitten asettaa. Eli sumputa karvaa ja miksei ei kutonen sitten. Eli tällä liukusäätimellä niin voit valita, että kumpaa ylempänä lukevaa taktiikkaa, eli näitä kahta, niin tekoälysi suorittaa ensisijaisesti ja missä suhteessa. Eli jos pistää tämän nolla, niin suorittaa aina tätä keskialue pelaamista, mutta jos laittaa se kutoselle, niin nyt tekoäly suorittaa aina ennemmin tätä karvausta. Laittaa se karvaukset. Eli keskiolue on vähän niinku turha, mutta ehkä en mä tiedä. Mä en oo tottunut tähän, mutta mun taktiikat on, menee aika lailla silleen, että koittaa olla hyökkäysalueella mahdollisimman aggressiivinen ja puolustusalueella mahdollisimman passiivinen. Näin se menee. Hyökkäyspaine. Täällä on myös näitä asetuksia vaikka mitä, mutta mulla se on kaikki peliin. Ja täällä hyökkäyspaineella kaikki peliin, niin tällä taktiikalla saat omat tekoälypelaajasi liikkumaan tehokkaimmin hyökkäyssuuntaan silloin, kun sinulla itsellä on kiekko hallussa. Puolustuspaine, eli vastakkain juttu. Täältäkin löytyy näitä vaihtoehtoja, mutta kova painostus. Tää kova painostus, niin tällä taktiikalla saat tekoälypelaajasi painostamaan kiekossa olevaa pelaajaa kaikista tehokkaimmin silloin, kun vastustajallasi on kiekko sinun alueella. Puolustustaktiikka, näitä on 3. Ja ykkösdivarissa kannattaa olla vetäytyvä. Eli tällä taktiikalla tekoälypelaajasi, paitsi se tai ne, jotka painostaa sitä kiekollista, eli tässä tämä puolustuspaine, kiekollinen painostus, tai siis kova painostus, niin ne, jotka painostaa sitä kiekollista, niin ne nyt ei ole siinä, mutta muuten, niin muut pelaajat niin ryhmittyy kaikista tiiviimmin maalin eteen otollisille paikoille blokata syöttö- tai laukaisulinjoja. Alivoima. Täälläkin 3 vaihtoehtoa. Ja mä muistan, että mä oon aikaisemmin pelannut timantilla, mutta se pistää ne 2 pakkia enemmän sinne laitaan, mutta tietysti timantti on varmaan parempi niitä vastaan, jotka peluttaa niinku koittaa hakea eniten kulmista syöttöä niinku myös ylivoimalla. Mut jos on ylivoima, niin en mä silloin hae mieluummin tota syöttöä kulmista, että mä oletan, että muutkin tekee näin, että siksi kannattaa olla sitten enemmän tiivis neljäs, koska hakee syöttöä keskelle vähän korkeampaa kuin kulmista. Voisi olla näin, mutta mä nyt en oo ihan tän. Tätä voisi aina vaihtaa. Tää olisi ehkä semmoinen paras malli, mitä voisi vaihtaa aina kesken peli, mutta menen nyt tällä tiiviillä neljöllä. Elikkä oikeastaan tää on sama kuin se edellinen selitys tämän puolustustaktiikan osalta, elikkä tää nyt on vaan alivoimatilanteessa sitten. Se on se ero siinä. Ylivoimakuvio. Tässäkin on itse asiassa annettu muutamia lisävaihtoehtoja, niin kuin laukominen ja sateenvarjo. Tää ylivoima, niin mulla se on allepainostus. Toi selitys, mikä tuossa lukee, eli sopii parhaiten taitopelaajille, niin kertoo kyllä aika paljon. Elikkä se, mikä tää aluepainostuksen idea on se, että tällä taktiikalla tekoälypelaajat yrittää aina mahdollistaa 2 erilaista mahdollista syöttölinjaa. Aina 2. Ja siksi se tarjoaa paljon enemmän vaihtoehtoja pelin pyörittämisen suhteen. Siksi on se, että sopii parhaiten taitopelaajille. Ja siksi mä tykkään käyttää sitä. Aika monet muutkin taitopelaajat tykkää käyttää sitä, koska se sopii parhaiten taitopelaajille. Eiks näin? Sitten on vielä tää YV-kuljetuspäätykiekko. Ja tällä mittarilla ei nyt oikein ole väliä, ellei pelaa huttia paikkalukituksella loppujen lopuksi. Minä en kyllä itse ainakaan jaksas. Ja se antaisi itselle vielä vähemmän kontrollia niin kuin omasta joukkueesta sen sijaan, että pelaa yhdellä äijällä 6, niin sitten pelaisi vaan. Tai sille se aja vaihtelee se 1-6, mutta nyt se vaan pysyy se sama aja siellä. Mut mä pistäisin tän mittarin kuitenkin aina tänne 0. Pistäisin sen aina 0, koska se ehkäisee paitsioita
saattaa, siis saattaa ehkäistä. Tää nyt ei ole mitenkään varmistettu, mutta se saattaa ehkäistä paitsioita. Ja en voi kuitenkaan todistaa tätä väitettä, mutta se oli edelleen mainittu arvio. Miettikää, jos YV-kuljetuksella tulee, niin mä nyt harvemmin heitän mitään päätykiekkoja. Niin kyllä nyt on ihan luonnollista olla ton YV-kuljetuksen kohdalla, eli nollassa silloin. Ja jos se pistää sen päätykiekkoon, niin silloin se menee siihen, että jos sä yrität niin kuin mennä alueelle, mutta sä pidät sen kiekon hallussa, niin se tekoälypelaaja menee paitsioon, kun ne on valmiin menemässä päätyyn karvaista kiekkoa. Luonnollisesti. Siinä oli nuo joukkueen taktiikat. Joten sitten täällä voi asettaa jokaiselle ketjulle ja pakkiparille vielä omanlaisensa suunnitelma ja jatkuvuuden periaatteen mukaan. Kaikkiin kannattaa kaikille 4 hyökkäysketjulle ja pakkiparille sitten 3 kaikille erikseen samat, täsmälleen samat tiedot. Ja mulla tää menee silleen, että täällä on aluepainostus aina joka ketjussa tietysti. Aluepainostus on joka ketjussa. Niin mulla se on 0, 10, 10 ja joka ketjussa siis. Elikkä mä nyt voisin laittaa nää kaikille muillekin ketjuille, mutta joka ketjulla siis 0, 10, 10, 10. Ja sitten tänne näin, niin 0, 10. Kaikkiin pakkipareihin. Ja mä selitän nää. Eli otetaan sitä esimerkki, niin kuljeta päätykiekko. Tää on vähän niinku sama kuin tää YV-kuljetus päätykiekko. Sekin on nollassa, niin miksei tääkin nyt ois nollassa. Sama selitys kuin siinä, paitsi että nyt tää on tasakentällisiä. Kierrätä laukaisi, elikkä tää on parempi olla kympissä, koska mitä te mietitte? No pelaajat menee koko ajan vaan laukaisulinjoille sitten. Eikö se ole hyvä juttu? No, en mä nyt osaa tätä sen tarkemmin selittää, mutta tää vaan tuntuu semmoselta, että kannattaa. Että. Mutta siis tästäkin niinku kehotan jokasta löytämään ne omat taktiikansa, että mitkä kannattaa olla hyviä. Ja kannattaa niitä kokeilla, mutta mä nyt ennemmin vaan oon raapinut nää suoralta kädeltä niinku ihan arvioiden, mutta se ydinjuttu, että miksi nämä taktiikat voi alkaa toimia tosi hyvin, on se, että käyttää niitä samoja taktiikoita aina, niin oppii pelaamaan niiden kanssa. Elikkä se jatkuvuus, taas se jatkuvuuden periaate. Ja se, mihin seuraavassa osiossa käsiteltävät asiat tähtää, on siihen, että tämä pystyy olemaan tämä asteikko tässä aina kympissä. Elikkä se joukkue tuhlaa energiaa mahdollisimman tehokkaasti. No, niinpä niin. Mutta miten se on mahdollista? Miksi se on kannattavaa? Niin siihen tullaan siinä seuraavassa osiossa. Ja älä blokkaa. No tietysti kannattaa aina blokata. Jos siinä on välissä joku, että se osuu, niin se menee ennemmin ohi maalin, kuin sitten, että se kimpoo sitten jostain omaan äijän ohjauksesta sisään maaliin sitten. Elikkä kannattaa aina pistää se blokkaamaan. Ja sitten tää, niin kuten jälleen se fakta, että hyökkäysalue on mahdollisimman aggressiivinen, puolustusalue on mahdollisimman passiivinen. Ja tässä on se, että pidä viiva. Koska näin ei nyt kannata nousta siellä. Jätkää pääsee läpi ajo silloin. Vaikka se saisi ehkä muutaman paremman one-timer-paikan pakille, tai jotain vastaavaa pakille, jotain kunnon highlightia siellä, niin kyllä tää nyt on nollassa enemmän kannattavaa kuin se, että päästelee jotain läpi ajo maaleja. Ja kierrätä laukaisi, niin tällainen nyt hakee enemmän niitä one-timer-paikkoja. Silti niinku, tää on vaan mun mielipide sitten. Ja tää oli mun esimerkiksi tämmönen veikkaus, mutta mä en tällä joukkueella just tällä tarkoittaa, niin mä voin hylätä tän, koska mulla nyt on eri miehitykset täällä, jotenka voidaan mennä takas tähän joukkueeseen. Siirrytään tästä seuraavaan osioon, jonka nimi on tärkeät numerot. Viittaan näillä numeroilla 3 asiaa, jonka olen jo maininnut periaatteessa. Aloitetaan siitä yleisimmistä, että minkä tän oikeasti pystyy näkemään täältä kortista, ja se on pelaajan pituus. Se voi vaihdella tässä pelissä 5'7-6'9, eli 170-206 cm. Ja HUT-pelaaja ja optimipituuden alaraja, eli sitä mittaa, jonka yläpuolella pelaajan koosta alkaa olla omalle joukkueelle näkyvää hyötyä, on hyökkäjille, löytyisikö täältä semmosia esimerkkejä, no tässä on Vyrmata, eli 6'1, eli tästä ylöspäin niin alkaa olla plussan puolella, ja puolustajilla se sama lukema on, onks mulla hyökkäjistä, mulla on tässä Kessleri on 6'2, eli 188 senttiä, että se menee vähän korkeammalle siinä, koska niiden pituuden keskiarvo on vähän eroja puolustajien ja hyökkäjien välillä. Ja tietysti maalivahdeille voisi sanoa, että se olisi jo 6'3, eli 191 senttiä. Ne alkaa tulla pikkuhiljaa plussaa siitä. Ja isommilla pelaajilla, niin kuin esimerkiksi tässä joku Brian Boyle, 201 senttiä, niin isommilla pelaajilla on automaattisesti parempia ominaisuuksia, kuten kovempi laukaus, parempi kiekonsuojausominaisuus ja tehokkaammat poket. Ja ihan vaan sen ulottuvuuden tähden. Edellä sanomani liittyy kuitenkin vain niihin ominaisuuksiin,
Ja se neuvo, jonka ketjujen rakentamisesta voin antaa tämän pituuden suhteen on, että samassa ketjussa on hyvä olla pelaajien välisiä pituuseroja. Elikkä se tasapainottaa kentällisiä. Kookkaista pelaajista on enemmän hyötyä kuin haittaa, mutta pituuden käyttämistä hyödyksi voi miettiä vasta sen jälkeen, kun kahden seuraavan lukuarvon hyödyntämisestä on riittävästi tietoa. Ja nämä ominaisuudeksi on sitten aloitukset ja kunto. Aloituksia ja kuntoon mennään siis kohta, mutta voisi antaa tästä niinku käytännön esimerkki, että täällä on joku Tyler Johnson esimerkiksi. Pistetään se samaa ketju pelaamaan kaikkia näiden jengin lyhyempien äijien kanssa, niin en mä tiedä, onko siinä tasapainoa silloin, jos pistää sitten taas pisimmät äijät pelaa samassa ketjussa kaikki. Hyvä sekoitus on hyvä olla. Se oli se ketjun rakenteen suhteen, että siellä voi olla näitä kaikkia pelaajia sitten, vaikka ne kätisyydet täsmää, vaikka kuntatasot täsmää, vaikka hyvät aloittajat, vaikka kaikki taktiikat on hyvin, niin sitten vielä se, että siellä on niitä eri pituisia pelaajia, niin ei se haittaa yhtään siinä. Itse antaa vaan plussaa se, että siellä on niitä sekaisin niitä eri pituisia äijiä, koska sitten se antaa niille pelaajille vähän semmosia erilaisia ominaisuuksia se ketjun sisällä. Ja näitä ominaisuuksia voi sitten käyttää hyödyksi kesken pelin, kun oho, siellä onkin laidassa yhtäkkiä vähän pitempiä äijä vetämässä sitten kiekko, koska kun ai niin, siinä toisessa ketjussa oli se vähän pienempi, no sitten siellä on toisessa laidassa pitempiä äijä, voi sitten vetää sillä sitten vähän paremmin sieltä toisesta laidasta ja suojata kiekkoa sillä toisessa laidassa vähän paremmin sitten, kun siellä on se vähän pitempiä äijä sillä. Elikkä varmaan ymmärsitte, mitä tarkoitin tässä. Mutta siis, aloitukset. Esimerkiksi Kesslerillä se on 90, Boylella 85, Filppulalla 80 ja Bergeronilla periaatteet 95. Aloitukset on keskushyökkäillä ominainen ominaus. Elikkä vaikka täällä laitureilla voisi olla hyvät aloitukset, niin kuin esimerkiksi Aikkelin on 77 täältä laidasta, niin no se on parempi kuin joku Vervatan 60, eikö se näin ole, mutta tää aloitukset on keskushyökkäjälle ominainen ominaisuus, joka pitää olla arvoltaan hyvä. Itse suosittelisin sitä vähintään 80 paikkeilla liikkuvaa, ja mitä parempi on, niin yksinkertaisesti sitä parempi. Koska aloitukset on erittäin tärkeitä tässä pelissä. Muistetaanhan, että puhtaan aloitusvoiton saanut hallitsee peliä hyvin todennäköisesti vähintään sekunteja välittömästi siitä, kun peli käynnistyy uudestaan joka kerta. Aloitusten ominaisuus ei näy hutissa suoraan. Te ette näe tästä kortista, että paljonko tämän, onko tähän hyvä pelaaja aloittaa sitten. Elikkä aloitusten ominaisuus ei näy hutissa suoraan, joten se arvo pitää katsoa muusta lähteestä. Ja sille on internetissä muutamia lähteitä. Kaksi helpointa niistä on ilmiselvät. Toinen niistä on tässä pelissä suoraan. Että menee tänne hutin ulkopuolelle ja katsoo sen tosta noin, mutta se pitäisi olla oletuskokoonpanot silloin, eikä nämä ole oletuskokoonpanot. Okei, on, mutta nämä hutin muokatut erikoiskorttiversiopelaajakokoonpanot. Täältä sen pystyy näkemään, mutta se mistä sen pystyy näkemään ihan sitten varmasti on internetsivusto nimeltä Hut Plaza, jota suosittelen kaikkia semmoisia itseään kunnioittavia hutpelaajia käyttämään, koska sieltä vaan löytyy se tieto niin helposti. Aloituksille on ihan oma niin kuin haku systeeminsäkin siellä, mitä pystyy käyttämään sitten näin ollen, niin kyllä sitä kannattaa hyödyntää siellä. Tää Hut Plaza, niin se on siis hutplaza.net, ja suomeksi löytyy fi.hutplaza.net sivustolta, niin kaikki mahdollinen. Just sieltä Hut Plaza, kun sitten kattelee näitä pelaaja-aloituksia, niin sillä voi sitten just arvioida sitä tiettyjen pelaajien soveliaisuutta joukkueelle. Aloituksista ei kannata tinkiä, vaan kannattaa vaan käyttää hyvän aloituslukeman omaavia pelaajia, vaikka ne jäis muilta hutkortista suoraan näkyvistä ominaisuuksista. Esimerkiksi just, no kaikki kattoo enemmän kokonaisuutta, mutta sitten muutkin sitä, sit vaikka se jäis vähän näistä laitureista jälkeen. Tässä kyllä Boyle jää itse asiassa aika paljonkin, mutta tässä tiimissä ei ole hyvää esimerkkiä semmosesta, mutta ei kannata tinkiä siis, vaan jos ne jäis muuta hutkortista suoraan näkyvistä ominaisuuksiltaan jälkeen esimerkiksi ketjun laiturinen suhteen, niin kannattaa kuitenkin valita se, jolla on hilkun paremmat aloitukset sitten ennemmin, koska ne on vaan niin tärkeitä. Joten toinen vielä aloituksiakin tärkeämpi lukema on kunto, joka on koko joukkuetta parhaiten tasapainottava asia oikein hyödynnettynä. Tää on sitä todellista kemiaa ketjujen välillä. Pelaajan kuntolukemaa et voi nähdä myöskään suoraan HUT-kortista, vaan suosittelen sen tarkistamista jälleen Hut Plazan pelaajahakusysteemin kautta. Lisäksi senkin pystyy näkemään täältä mukauttamisosiosta muokkaa pelaajaa
ja NHL:n osalta, ja jälleen siellä Rakkelin kohdalla on siellä luistelukategoriassa, siellä nopeuden yläpuolella on kunto, ja se näyttää 83, ja muilla se on esimerkiksi 90, 84, 88, 80, 85, 81, 83, 84, ja niin edespäin. Kuntolukeman tarkastelussa ensisijainen huomio siis ei ole se, kuinka hyvä se lukema on, kun tuossa nyt niitä näkyy, vaan kyse on ketjun pelaajien välisistä kuntotason eroista. Saman kuntolukema ovaamat pelaajat kannattaa sijoittaa pelaamaan samassa ketjussa, koska suuret kuntoerot saman ketjun sisällä helposti johtaa siihen, että kentällä on samaan aikaan hyvin erilaisia sen hetken kuntotason omaavia pelaajia. Toinen pelaaja ketjussa näyttää nopealta, mutta toinen laahustaa perässä. Toisen vedot voi lähteä yhä huipputarkasti, mutta toisen vedot lentää siis ihan minne sattuu väsymyksen vaikutuksesta. Lähes kaikkien NHL-pelaajien kunto vaihtelee välillä 80-90, ainakin niiden edes jollain keinolla käyttökelpoisten. Ketjurakennuksessa, niin peliesityksessä ajatellen, niin sitä parempi, että mitä lähempänä kaikkien pelaajien kuntotasot on toisiaan sen yhden hyökkäysketjun tai yhden pakkiparin sisällä. Tästä voi siis tehdä jos ketjun paraskuntoisimman pelaajan kunto vähennetään ketjun huonokuntoisimman pelaajan kunnosta, niin tarkoituksena olisi saada mahdollisimman pieni lukema. Luku mahdollisimman lähellä nollaa. Ja otetaan tästä esimerkki. Tässä on Radim Vrbata, Ryan Kessler ja Gustav Nyqvist. Vrbatan kunto on 80, Kesslerin 88 ja Nyqvistin 84. Elikkä niillä on 4 pykälä erot toisiinsa nähden. Siinä on aika isot erot kyllä. Tässä niinku vähennettäis silloin siinä tapauksessa parhaan kuntosimman, eli Kesslerin kunto 88, huono kuntosimman, eli Vrbatan kunnosta 80. 88-80 on 8. Ja se on aika paljon, se on paljon enemmän kuin mitä nolla on esimerkiksi. Mut tässä on Jack Eichel, Bergeron, Connor McDavid. Kaikilla näillä on 85 kunto. Ja siinä on 85-85, että se on nolla. Eli tämän ketjun on niinku todella hyvä sisäinen kemia. Ja sit kun vielä lisätään se fakta, että tässä on kaikki ihan hyvän mittaisia. Eiks nää kaikki itse asiassa? Kaikki on 1,88 tästä ketjusta. Tää on aika tämmönen tasapainotettu ketju. Tosin täällä olisi hyvä olla vielä ehkä joku vähän pitempikin pelaaja, mutta kätisyydet toimii, hyvä aloittaja, samankuntoinen pelaaja. Sen takia tää tekee tästä hyvän ketjun. Mut tää ei oo hyvä ketju. En mäkään tiedä mitä tästäkin voisi sanoa. Täällä on Semin ja Filppola 85 kunnolla, mutta Pötker 80 kunnolla. Ja tähän tullaan nyt sitten, että minkä takia ennen tätä ei voitu mennä näihin erikoiskentällisiin, eli oli pakko kertoa tästä kunnosta. Eli jos tässä on 85-kuntoinen ja 80-kuntoinen, niin silloin, katsotaan miten käy. Eli kuitenkin olisi hyvä saada se nolla sinne ainakin kahteen ketjuun. Mutta sitten yhdessä tai kahdessa ketjussa, 2-4 niin kuin joukkueen ketjussa, niin kuitenkin hyökkäysketjussa on mahdollisuus yhden pelaajan, eli tässä tapauksessa esimerkiksi Pötker, niin poiketa jostain niin kuin isosta siitä nollasta ihan niin kuin selkeästikin, että se on enemmän kuin 3. Ja silloin se tarkoittaisi sitä, että tämä, jolla on se huono kunto, niin se ei pelaisi erikoistilanteessa alivoimaa, ja nämä, joilla on sitten tasavahvat kunnot, niin nämä olisi sitten pelaamassa alivoimaa. Tosin Semini ei kyllä ole kauhean hyvä alivoimalla, mutta siis tämä oli vaan esimerkki tämän kunnon puolesta. Jotenka tästä otetaan nyt tämä taulukko, että miten mun ohjeistuksella ja sitten myöskin noitten pelikamujen EASHL:stä puolesta voi määritellä sen, että mikä se erotus, kun otetaan se hyvä kuntoisimman pelaajan kunto ja vähennetään se huonokuntoisimman pelaajan kunnosta, niin millaisia ne luvut on niin kuin suhteessa siihen, mitä ne luvut sitten kertoo. Erotus 0, se tarkoittaa täydellistä. 1 on loistava, 2 on erinomainen, 3 on hyvä, 4 on kohtalainen, 5 on tyydyttävä ja 6 tai enemmän on heikko. Joten tässä voidaan siis sanoa, että jos 3 on vielä hyvä ja sitten alkaa vasta tulee semmosia vähän kiikun kaakun juttuja, niin voidaan sanoa, että 3 ero, niin sen vielä kestää. 3 eron ketjun tai pakkiparin sisällä, niin kuin tässä on nyt kuitenkin 85, että siinä on erotus 0, eli se on täydellinen. Mutta siis 3 eron ketju ja pakkipari sisällä vielä kestää. Sen jälkeen hankaluuksia alkaa pikkuhiljaa syntyä.
Jotenkin tässä siis tässä, että kuitenkin 2-4 hyökkäysketjussa, niin yhden pelaajan on mahdollisuus poiketa siitä kolmen maksimista. Eli jos ajatellaan, että tässä olisi vaikka Kessler ja tässä on vaikka nyt tää tykkösketjus McDavid. Siinä on 8-8-8-5, siinä on kolmen ero. Se ei ole vielä paha. Tän voisi pistää alivoimakentälliseksi, jos Vyrbatan pitäisi tässä vielä, koska silloin se 80 kuntoa. Vyrbatan jättää pois alivoimasta Kessler ja McDavid alivoimalla. Elikkä on mahdollisuus yhden pelaajan poiketa siitä kolmen maksimista, ja silti on mahdollista silloin todeta se ketju toimivaksi käytännössä. Ja tässä tapauksessa siis nämä kaksi kentällistä on ne alivoimakentälliset niin sanotusti. Siinä ei ole kyllä pakko, mutta se kyllä vähän niin kuin vaikuttaa ja vähän parantaa sitä, koska kuitenkin jäähyä tulee aika todennäköisesti ainakin jossain vaiheessa matsia. Niin nämä kaksi kentällistä on ne alivoimakentälliset, joissa kaksi muuta pelaa kahdestaan samassa alivoimahyökkääjäparissa, ja näiden herrojen kuntotason ero on mieluiten enintään 2. Ja sitten se kolmas pelaaja, eli paljon huonokuntoisempi, ei pelaa erikoistilanteessa kuin mahdollisesti sitten taas, no, lisähyökkääjän paikalla. Ja nyt, kun otetaan se alivoimakentällinen, ja sieltä se yksi pelaaja jää väkisin pois siitä alivoimakentällisestä tässä nyt sitten, niin silloin on mun lanseeraavan kuntokaavan mukaisesti. Tää ei ole kauhean monimutkainen, tää ei ole yhtään monimutkainen kuin mitä legendavideoissa esiin, mutta siis nyt kuntokaavan perusteella hyväkuntoisten pelaajien kunnon erotus siihen huonokuntoiseen, niin sen voi jakaa kahdella sen alivoiman reissun kautta. Elikkä tässä, jos ero on 5 normaalisti, Filppula miinus Pötker, niin nyt kun Filppua ja Semin niin laitettaisiin pelaamaan alivoimaa, en mä kyllä suosittele oikeasti Seminin alivoimaa, mutta siis kuitenkin tää on esimerkki, niin sen eron voi puolittaa, elikkä siitä tulisi 2,5. Joka silloin meinaisi sitä, että se olisi silloin erinomaisen ja hyvän välissä. Elikkä todetaan ketju toimivaksi, koska silloin se kolmen maksimi pitää siellä. Ja silloin myöskin se meinaa siis päinvastaisesti myös sitä, että jos pelutetaan alivoimalla, niin se hyvän kuntotason raja, niin se voi tuplautua. Elikkä tässä voi olla 6 ero ja silti todeta se ketju toimivaksi, koska 6 jaettuna 2 on 3 yhä. Ja se meinaa sitä hyvää. Otetaan se esimerkki ketjuja, ollaan nähty niitä tässä nyt, eli tää oli huono ja tää oli tosi hyvä. No esimerkiksi semmonen ketju, missä olisi 8-7 kuntoisia pari kappaletta. Mun pitäisi hakea varmaan joku Erik Staali ja Rick Nashin movikokoelmassa, niillä on molemmilla 87 kunto. Ja sitten pistää tohon oikeeseen laitaan joku paljon huonokuntoisempi. Joku semmonen, jolla olisi mielellään vaikka 83 kunto, ei nyt tuu ihan saman tien semmoista mieleen. Mut siis silloinhan ne Erik Staal ja Rick Nash pistettäisiin alivoimalle. Ja sitten 83 kuntoinen. Sitten se ero 4 puolittuu 2. Jotenka sit voidaan ottaa vielä pakkiparista esimerkkiä, että no esimerkiksi tässä voisi olla joku Movember Riley. Se olisi varmaan ihan ideaali. Ja tässä olisi vaikka joku Justin Falk sitten, Movember Falk. Sillä olisi 90 kunto, Rylillä on 85 kunto. Siinä on 5 pykälän ero, se on kyllä liikaa. Todetaan tyydyttäväksi. Ei oikeastaan paranna oikein sen pakkiparin ominaisuuksia. Mut sit jos siinä olisi vaikka joku 88-kuntoinen. Esimerkiksi tässä olisi Falkki ja tässä olisi Movember Ryan Murray. Mä en nyt muista, että oliko se Murrayn kunto 88 vai 87. Mutta silloin niin se ketju voi todeta toimivaksi, koska se ero oli silloin vaan 2 tai 3 niin sanotusti. Pitäisi tulla heti ensimmäisenä. Huumori. Mutta siis tässä oli se myös puolustajien kannalta se esimerkki. Ja näin ollen kuntoperiaatteilla ja kuntoperiaatteita hyödyntämällä pystyt helpoilla ketjujärjestelyillä parantamaan joukkueesi toimivuutta huomattavasti. Ja nyt kun kunto ja aloitukset on siis selitetty, niin voin sen pohjalta myös avata tässä viimeisessä osiossa jatkuvuuden periaate osa 2, että miten rakentaa kaikki nämä erikoistilannekentälliset huomioiden pelaajan kunto mahdollisimman tehokkaasti. Jotenka, koska peliajan kuluminen hutissa hidastuu aina hieman, kun erikoistilanne on käynnissä, niin, tai siis esimerkiksi toinen on ylivoimalla ja toinen alivoimalla, niin pelaat keskimäärin ottelukohden enemmän erikoistilanne kentällisellä kuin saatat itse asiassa uskoa. Ja siksi myös näiden kaikkien, YVAV ja kaikki nämä, niin näiden muiden ketjujen järjesteleminen huolellisesti on erittäin tärkeää. Ja nimenomaan on tärkeää tehdä se tasakentällisten pohjalta. Jälleen ydinasema on jatkuvuus. Elikkä ne ketjut, jotka ei pelaa alivoimaa, vaikka niinku ykkönen ja kakkonen niinku yleensä,
Esimerkiksi tässä on Eichel, Bergeron, McDavid. Ketään näistä pelaajista ei eroteta mentäessä ylivoimalle, vaan koko kolmikko pistetään silloin sinne, jos silloin mennään pelaa ylivoimaa. Niin kuin tässä on virhe, näin ei saisi olla, tai ei kannattaisi olla, vaan tehdään näin. Täällä on kyllä ihan sekaisin nää. Vaikka mä en itse asiassa tiedä Boylen ja Kucherovin kuntoa täsmällisesti, niin mä pistän näitä tänne kuitenkin. Eli kokonaisiksi 8 ylivoimakentälliseksi on hyvä valita kokonaiset tasakentälliset, yleensä tietysti ykkös- tai kakkosketju, koska siellä yleensä pelaajat pitää niiden parhaita pelaajia. Mutta tietysti loppupeleissä se, että mitkä 2 ylivoimaa on pelaajan itse päätettävä. Tämä sama periaate toimii myös puolustajille. Tässä Barry Riley, tässä näin vierekkäin. Eli samoja pakkipareja kannattaa peluttaa myös samassa ylivoiman pakkiparissa. Tämä kaikki johtuu taas kunnosta, ja jos suunnittelet ylivoimakentälliset siten, että siellä on sekaisin pelaaja eri ketjuista, tässä, kauhea pakkipari, ei sit tossa mitään järkeä, niin se voi jälleen johtaa siihen, että kentällä on samaan aikaan hyvin erilaisen kuntotaso omaavia pelaajia, ja se vaikuttaa selkeästi niiden suoritukseen. Esimerkiksi vaikkapa äsken kentällä jäähyn hankkinut pelaaja, vaikka just joku Semin tässä näin, joka pelaa ihan toisessa kentässä. Niin se pelasi 3 peliminuutin vaihdon vaikka hetki sitten. Pistetään pelaa heti sitä seurannutta ylivoimaa 2 muun tyypin kanssa, jotka on saanut istuskella penkillä jo pitkään. Mitenköhän tää väsynyt pelaaja jaksaa niinku polkea tai laukua tarkasti tällä ylivoimaa sitten. Alivoimakentällisten toiminnasta tuli selitettyä jo suoraan kunnosta puhuttaessa, kuten mä tuossa selitin jo ihan laajasti. Eli siis alivoima hyökkäyspari kannattaa jälleen ottaa samasta hyökkäysketjusta, ja se aloittajan paikkahan on tässä, eli tuossa on McDavid, niin silloin Bergeron olisi tässä näin. Ja jälleen tää on ihan pielessä täällä, tänne voidaan ottaa sitten just ne, mitkä siellä muuten näkyy, eli Filppula tohon aloittajan paikalle, ja sitten tänne Semin, vaikka ei kyllä kannattaisi alivoimalla peluttaa vieläkin sanon, mutta tää on esimerkki. Ja sitten siellä olisi se Pötker sitten ylimääräisenä pelaajana, ja sen olisi sitten ideaalitilanteessa, niin silloin olisi sitten huonompi kuntotaso kuin alivoima hyökkäyspareilla. Ihan pikkasen, ei nyt paljon. Mä nyt annoin ne kaavat tuossa jo. Mutta tärkeää on kuitenkin jälleen kentällisten pelaamisen tasapainottaminen. Eli se, että samat hyökkääjät eivät olisi pelaamassa sekä yli- että alivoimaa. Elikkä itse asiassa tää nyt menee vähän pieleen tässä, mutta täällä on mulla tää yksi epäonnistunut kentällinen, niin mun mielestä tän voisi nytten korvata semmoiseksi hyvännäköiseksi kentälliseksi. Nyt tässä on sitten nämä 3 ero, ja vaikka tää alivoimatilanteessa nyt mennäänkin, niin sitten Kesslerin ja sitten vaikka Bosakin voi pistää sitten sinne tähän paikalle, koska samat pelaajat, niin ei kannata olla pelaamassa yli- ja alivoimaa, koska se kuormittaa niitä aika paljon. Ja sitten te tietysti mietitte tässä, että no miksi ihmeessä, eikö ne pelaajat mukaan kestäisi sitten niinku pikkasen enemmän rasitusta, että no mä nyt oon pelannut vaikka esim. Tällä bronssipelaajan elosketjulla, että miten tää nyt sitten. Mutta kun tää vaikuttaa siihen kokonaiskuvaan, että miten aggressiivisena haluaa pitää sen karvauksen ja prässin ja sitten sen tiukan puolustuspelin, niin se just, että pistää sinne asetuksiin se energiatason 10, että se mahdollistaa sen, että pystyy pelaamaan sillä intensiteetillä ne hyökkäysketjut koko ajan niin kuin tosi kovalla intensiteetillä, niin se parantaa sitten pelisuoritusta ja se nopeuttaa peliä. Ja se nopeuttaa myös niitä pelisuorituksia sitä kautta. Ja sitä kautta se johtaa mun mielestä parempiin tuloksiin. Joten nyt on noin alivoimat korjattu. Lisäesimerkkejä pelutuksen tasapainottamisesta on niin kuin esimerkiksi se, että pakkipari, joka pelaa ykkösylivoimaa. Sanotaan vaikka tässä. Tää Barry Riley. Tuossa nyt lukee ylivoima 2, mutta oletetaan, että olisi ykkösylivoima. Niin se pakkipari, joka pelaa niin kuin nyt tässä kohtaa ykkösylivoimassa, niin ei pelaisi alivoimaa ollenkaan. Ja kakkospakkipari, joka tässä nyt on ihan hirveä, mutta korvataan tää nyt vaikka Garrisonilla tästä nopeasti. Nämä pelaajat on kaikki vaan esimerkkejä. Niin tää kakkosylivoimapakkipari, niin sekin pelaisi sitten vasta kakkosalivoimaa. Ja sitten se kolmospakkipari, mikä, tai siis ei pelaisi yhtään ylivoimaa. Mä nyt olin ihan unohtanut tän 4 miehen ylivoiman tässä, mutta sen piti olla alivoima siis. Niin tää on sitten tämä Garrison Strollman. Tai siis itse asiassa se pakkipari, jota mulla ei oo täällä. Niin tää kun ei pelaa ylivoimaa ollenkaan, niin silloin se on alivoima ykkösen, niinku ykköspakkiparissa silloin. Täällä nyt on nää pelaajat ihan pielessä, mutta kuunnelkaa ennen mistä mitä mä sanon. Mä voin järjestellä nää tietysti tässä, tai näyttää itse asiassa sen kunnon tiimin sitten niiden kunnolla pelaajilla.
Näin ollen se pakkipari, joka ei pelaa ylivoimaa ensikään, pelaa erikoistilannetta ykköspakkiparissa sekä 4 miehen ylivoimalla, alivoimalla ja 3 miehen alivoimalla. 4 miehen ylivoima hyökkäyskentällistä on myös hyvä suunnitella samojen pelaajien pohjalta, mitä vastaavat tasakentällistä hyökkäysketjut sitten sisältää. Vaikkakin tällainen tilanne tulee harvoin vastaan, niin kaikkien kannattaa varautua myöskin tämän 4 miehen ylivoiman suhteen. Ja sitten nämä 3 miehen alivoimat, niin tietysti täällä on sitten vähän poikkeuksia, että näihin kun täällä on vain yksi hyökkää ja se pelaa niin kuin yksilönä siellä, niin 3 miehen alivoimiin kannattaa kuitenkin vaan niin kuin hyökkäjän tontille vaan kylmästi pistää ne joukkueen parhaimmat aloittajat kautta puolustusspesialistit, kun siinä nyt ei voi oikein olla mitään tekemisessä. 5-3 alivoima, niin se on vaan semmoista taistelua, mikä pitää sitten selvittää niin sanotusti, jos vaikka sen tuosta Kesslerin vaihtaisi siihen. Tällä kertaa siis, kun otetaan ne yksilönä, niin välittämättä siitä, että kunnosta tai ketjukoostumuksesta silloin. Nämä voisi vaikka olla vaikka laidassa normi pelissä, jos vaikka on niin hyvät aloittajat, että pystyy pitämään jotain 85 plus aloittajia laidassa, niin sitten vaikka tänne ne 3 miehen alivoimalle, miksei, jos katsoo sen parhaimmaksi. Jos vaikka on niin kuin esimerkiksi 6 pelaajaa 85 aloituksilla, niin sitten niistä 2 on väkisinkin laidassa, ja sitten voi ne pistää vaikka tänne esimerkiksi. Tämä nyt oli tämmöinen hypoteettinen. Ja sitten rangaistuslaukauksien vetäjäjärjestys on varmasti vapaamuotoisin niin sanottu kentällinen, jonka voi muodostaa. Ja jokaiselle on omat mieltymyksensä tämän suhteen ja saa ollakin. Elikkä ainoastaan rankkarit on sitten niinku se ihan oma kokonaisuutensa tässä. Lisähyökkäjät on taas selvästi turhin mahdollinen NS-kentällinen täällä. Nimittäin ykkösisähyökkäjä tulee kentälle vain ja ainoastaan siirretyn rangaistuksen aikana. Eli silloin kun vastustajalle on tulossa jää. Kakkosisähyökkäjä tulee siirretyn jäähyn aikana kentälle vain jos ykkösisähyökkäjä on rangaistusaitiossa tai loukkaantunut tai jo valmiiksi kentällä. Siinä se. Siinä tuli se osa nelonenkin selitettyä jo. Ja nyt mä voin vaikka deletoida tämän koko tiimin täältä ja vaihtaa takaisin tähän kunnon tiimiin. Kattokaa näitä kuntoarvoja nyt tässä. Forsberg 85-85-85. Tässä on 85-88-87, eli Aikel on tässä. Ja Nash ja Kessler, niin ne ainakin kaiken järjen mukaan pelaavat kyllä alivoimaa. Eli tässä on vähän paremmat kuntoiset pelaajat. Ne on alivoimassa, Aikel ei oo. Aikel ei oo ylivoimassa eikä alivoimassa. Sitten tässä 85-85-85, jälleen kerran, koko kentällinen tässä näin. Eikö oliko Kadri on 84, mutta se ei paljon muuta sitä lopputulosta silloin. Ja sitten täällä 85-87-85, muistaakseni kurssissa oli 85. Elikkä Stahli otti vähän paremmin siitä, mutta ei siinä mitään. Kahden ero ei ole paha. Pakkipares 85-85, tässä on 87-88, olisiko ollut muistaakseni tämä pakkipari. Elikkä yhden pykälän ero täsmää. Ja 85-84, eli yhden pykälän ero jälleen kerran. Ja tää on sama hyökkäysketju. Itse asiassa mä vaihoin tässä nyt ihan vastikään, kun toi McDavid päivittynyt vaihdoinen paikka. Eli kerro, moi, mä otan sut karusti pois täältä ylivoimalta. Ja vaihdan McDavidin tilalle. Ja sit kun tuolla on Johnson, Bergeron ja Kuznetsov, niin silloin Johnson, Bergeron ja Kadro vaihtuu siihen. Sen jälkeen pakisto. Tässä on sama pakkipari. Tässä on ykköspakkipari. Niillä ei ole paljon vaihtelua. Ja sitten täällä on 4 miehen ylivoimassa taas sama pakkipari. Ja taas sama pakkipari. Täällä on Nash Kessler pari. Ja täällä on Stahl Bosak. Bosak? Mä tajan vaihtaa tän. Itse asiassa Kuznetsovi pelaa nyt samassa ketjussa. Sen lisäksi alivoima ykkönen. Nash Kessler taas. Kessler aloittajan paikalla. Nash vähän parempi kuntoisena siellä. Sitten tässä ketjussa Bergeron. Ja McDavidin tilalle nyt kun se vaihto ketjua, niin tänne pitäisi kaiken järjen mukaan tulla. En mä kyllä alivoimalle pistä Kadrota, se on kyllä niin pieni. Siis oikeesti se on lyhyt. Niin, no perhana kun Tyler Johnsonikin on lyhyt. Mitäs kummaa? Ei nyt saa olla samoin pelaaja yli vai alivoimalla. No Stahlilla on 82 aloitukset, se voi pistää siihen. Eli ai niin, Bosakilla on 83 aloitukset. Mä en kyllä luista, mä pistän tohon Bosakin ja Stahli ja itse asiassa Bosakin aloittaa loppujen lopuksi. Eikö hetkinen, Stahli on kyllä niin paljon vahvempi itse asiassa, niin kyllä se kannattaa olla sillä aloittajana. Se menee vähän ylivoimakkuuden avulla sitten siitä. Kattokaa nyt taklaamisen, 83-88, siinä on voimakkuudella paljon merkitystä. Ja taas pakkiparit pysyy ja täällä on vaan ne parhaat aloittajat yksinkertaisesti Kessler Bergeron. Ei siinä voi enempää oikein tehdä. Ja rankkarit järjestelee sitten oman mielen mukaan. Mulla on täällä itse asiassa, tässä on Stahl, tässä oli aiemmin Bjugstad, eli tähän pitäisi nyt pistää raitti. Kukas pistetään? Mä pistän tähän Aikkeli. Aikkeli se ei saanut paljon roolia muutenkaan. Eli mulla on tässä lefti, raitti. Se tuo vähän variaatiota. Lisähyökkäjät, niin niillä on oikeasti ihan sama, että keitä ne sitten loppujen lopuksi on, koska ne tulee vaan silloin
silloin sitten sinne tonteille. Ja mä luulen, että ykkösisähyökkäyksi mä vaihdan nyt Kuznetsovin, koska se vaihdettiin tuonne neloseen, koska aina lisähyökkäjälläkin kannattaa olla ihan hyvä OK kunto, että harvemmin niillä on, jos ne on ykkösketjussa tai muutenkin. Ja sitten tietysti mä oon käyttänyt tätä huonointa mahdollista kakkosmaalivahtia aina siitä NHL 13 lähtien, koska mä en tiedä, että mitä se vaikuttaa NHL 16, mutta NHL 13 niin vielä niin sen avulla sai enemmän rahaa peleistä, koska se joukkueen tähtiarvosana putosi ja sitten se kasvatti sitä kerrointa joukkueen tasoerossa ja sen avulla sai enemmän rahaa peleistä. Ja samoin se on itsestäänselvyys. Joten tämmöisen luennon mä sain tästä sitten aikaiseksi. Toivottavasti opitte jotain ja jos opitte, niin käyttäkää sitten oppimaan ne hyödyksi huutin puolella. Ja tää luento oli tässä. Lisää luentoja saattaa olla tulossa. Tuskin niitä nyt paljon tulee. Ehkä 2 korkeinta. Yksi nyt ainakin vielä. Mutta siitä ja mitä mieltä olitte. Saatte kommentoida, jos tiesitte jo kaiken, mitä sanoin tässä videossa. Että haha, tiesinpäs kaiken. Mutta se siitä tältä erää ja moi moi!